Terve! Tervetuloa Ilmajaan! Moi! Hyvä! Moi! Terve! Me ollaan hulluja haisi. Ketä te olette? Ilopojat! Tervetuloa Ilopoikkeen Ilomajaan kaikki! Ei tänne enää mahtaa, tää on niin täynnä. Voisko kellään heittää? Ei oo yhtä klitorista. Meillä oli ala-asteen semmonen mimmi, joka luuli, että se klitorista soitetaan. Näin tulla, ei se mitään. Joo. Hyvä, että on suosio. Kyllä. Me ollaan kaikki tältä alueelta. Meillä ei ollut mitään muuta. Kiitos. Onks tää hea? Tulee yks klitorista. Tulee just jo. Hyvä. Tulee vielä perille. Tulkaa mukaan. Hyvä. Antaa meidän. No niin. Tänne puolelle. Joo, mä luen sitä. Sä ymmärrät ylöpäätä. Kyllä, kyllä. Mä avaan tätä. Aloitetaan samantien meidän nimi biisillä. Tää ei kerro meistä. Eikä. En mä tiedä kerroks teistä. Kato mitä ei varmaan. Froikkarifanit tunnistaa, mutta on. Tää on. Ja siis että... Tää Rotsin tuntuu lisää. Joo. Mä erityisesti arvostan tätä niin. Tää tätä tavallaan sosiaalista konseptia. Kyllä sä lähtee, se on niin hyvä biisi. Huonetta! Sinä ja Harri esimerkiksi. Eikö sä oot liian leveellä kato? Martin leveellä. Jos löytyy, niin esittelee. Tää on ihan pornoa. Koska voi... Näin maalataan. Ei niin palaa. Tai siis, että... Että joo, mä kiitän pitu hyvää. Pulla haisi. Pulla haisi. Mutta siis, että myös sosiaalisesti voi maalata. Sä voit niinku... Osumansa sen kavio ties, se sano, onhan tämän arvon rouvan aviomies, se oli huuja haisi, huuja haisi, huuja haisi, huuja haisi, huuja haisi, tällä kertaa oli ihan tohtori Rena oli. Tiedättekö kuka? Tohtori Söderström. Pekka Myllykoski. Se huojuja heilu paikalla. Pulla viina täskusta. Se oli hulluja haisi. Hulluja haisi. Hulluja haisi. Hulluja haisi. Oh!
Ai jumalauta toi! Mieletöntä! Eiköhän se ollut siitä! Ei ollut siitä! Vielä yksi! Vielä yksi!